Trentino Alto Adige maakunnasta Pohjois-Italiasta on valmiina omaan osuuteensa. Michael Hoppen musiikki Sikermä on musiikkina viime vuoden 5. niin Euroopan mestaruus- kuin maailmanmestaruuskilpailuissa. Ja ensimmäinen kolmois-kolmoisyhdistelmä tähän naisten kilpailuun, tulppi. Ja kolmoisritti lähtee ylävartalo liian aikaisin ja siinä step out maksaa laatupisteitä. Valtavalla vauhdilla Karoliina paahtaa täällä kentällä. Ja kaksoisaksel lähtee lipsauttaan ja ponnistus ei nouse ja mitä kaikkea nyt tapahtuukaan italialaistytölle kotiyleisön edessä. Toinen italialainen jo tänä iltapäivänä. Nyt siis Carolina Kostner on suorittanut oman osuutensa. Virheitä matkan varrella tuli. Kyllä hän on kärsinyt loukkaantumisista tänä kautena. Hänellä on ollut selkävammoja ja ehkä tällä hetkellä ihan teoreettisesti jopa oikein matemaatikot ja tietokoneetkaan eivät sitä ole laskeneet, koska kertoimia on niin erilaisia vaikeuspisteitä, miten näitä hyppyjä yhdistelee. Ja vapaluistelussa vielä pitää muistaa, että jos tekee viimeisellä puoliskolla, niin siitä saa vielä ekstra kertoimia näihin pisteisiin. Että en ole vielä ainakaan nähnyt edes teoreettista maksimipistettä. Ehkä tämä kehittyessään paranee ja vasta 6. Kyllä, pisteellä 49,29. 6.